Eiks Maukona ei puhua mitään? En. Etpä tiedä mitään. Perkele mopi. Tuo tätä video laittaa. Jep. Lude, meidän hyvin poika, kurkkaa tänne. Nonne. Ai vittu, älä potki mun selkää. Niin, älä juokselu ja ole tää. Saatana. Mitä huomenna, ne onko nyt ihan kalpaisia? Ei me olla ampumassa. Joo, ei, mut kyllä mä siitä iltavahvuuslasken aika soitan. Iltavahvuuslasken aika soitan. Nyt tuli Helmi tähänkin puhelimeen. Kenen persettä mä kuvasin just? Videokuva päällä. Näytetään sillä vähän sun sixpackia vähän. Ai videokuva, okei. Näytä sun sixpackia siihen videokuvaan. Niin mä näytän se. Kui? Noniin. Näytä tänne se lehti siitä. Elä Maunu huua siellä. Vittu! Ok, mä lähden pois. Pikkarainen. Älä nyt, hämälä vittu. Ei siitä. Kenen pizza? Heikkilä. Pizza. Heikkilän pizza. Vittu se on mun pizza silloin. Heikkilä pizza. No en mä ota sitä. Ei raavita munia, se menee vielä kameralle. Tää täällä touhutaan. Mä vedän kättä, haluat aina kun mä vedän kättä. Saanko mä katsoa mitä sillä on? Missä? Vittu, täällä on vähän kaikkea nimi. Ok. Tässä on minä ja mun perhe. Voi että. Nyt se on ikuistettu puhelimesta puhelimeen. Kyllä. Kyllä tää ehkä. Matikainen. Kyllä tää ehkä. Missä on tullut? En mä tiedä. Kai, tupa 6. Ei olkaan kaikkea. Älä päivystäjä viitti. Husso on meidän päivystäjä. Ei, en mä tuukkaan tänne. Mikä kuva? Tulipahan kuvaama. 19.35.22. Ok. Loistava videokuva tulee taas. Materiaalia. Johonkin Ei hajota, ei hajota. No. Itse on se kumma. Aina jossain tuvassa joku saa tänne apinoi. Kuuluu toimenkuvaan apinoida. Ok. Jatkakaa. Husso! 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 Tuleeko sieltä joku? Tuleeko sieltä joku?
Ja sitten ollaan takaisin.